Moi vaan moi! Mä mietin äsken, että mulla on niinku unohtunut joku asia, mutta miten mut voi unohtua joku asia, kun mä oon kotona. Mun unohtui se, että mun piti kuvata tänään My Day! Kello on nyt 3, aloitetaan nyt. Ei oo vielä myöhäistä. Mut anyway, mä voin nyt kertoa, että mitä mä oon tehnyt. Mä olen tiskannut, meillä oli siis ihan jäätävä tiskivuori. Mä tiskasin sen pois, pesin vähän tätä tilaa tästä. Sitten mä tyhjensin vähän kasseja. Niin kuin näette, tässä on vieläkin tämmönen sekainen asia keskellä sohvaa. Meillä oli liikaa tuoleja, me saatiin jäädä liikaa tuoleja, koska ne ei mahu tohon noin. Noin pitää viedä varastoon. Kaikki nää pitää viedä varastoon. Mä en tiedä, mikä tämä asia tässä on. Sitten mä vetäisin sängyn. Okei, se ei nyt näytäkään hyvältä, koska tuli viltti jotenkin ihan päin jotain tossa. Tässäkin on räjähdys, niin kuin näette. Mut hei, kyllä tästä. Kyllä tästä. Ja mulla on tosiaan ihan kauhea kiire, mä en siis meikannut tai mitään. Ja me lähdetään tänään laivalle! Sos! Ei! Kinkalusikka on maailman paras keksintö. Kiitos sinä, joka sen keksit. Nyt, let's go! Mä oon jo melkein myöhässä, mut aika ajoissa kuitenkin. Onks ollut selkeä? Ja paras jäätelö ikinä. Se on siitä kuule sovilla. Let's mennään! Nyt mennään, meillä on ihan sikakova kiire. Sos! Me ollaan saavuttu tänne terminaaliin. Nyt koitetaan päästä laivaan sisään. Me oltiin vain puoli tuntia myöhässä, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Kyllä tästä. No niin, nyt on Q&A ohi ja nyt me tultiin syömään. Tain hyviä viinejä ja hyvää ruokaa, odotan innolla. Me saatiin tämmöset hienot rannekkeet, missä lukee Tubetouria. Silja! Hyvää huomenta! Täällä taas ollaan! Kello on 10:55, meidän ohjelma alkaa 11. Sain just laitettu tän Lärvin kuntoon, mut niinku en tiedä mitä tapahtuu, mutta siis näitä silmäpusseja ei et saa kyllä millään. Katsokaa niitä. Tässä on mun aamupala. Katsokaa, miten hieno maalaus. Niin hienoa! Meeting Greet meni ihan sika hyvin, oli ihan sika hauskaa, oli tosi paljon jengiä, tosi erilaista tosiaan, kun taas kun ollaan oltu maissa. Tää oli kivaa! Ja mun huulipunat aivan päin heleä. Nyt me tultiin syömään grillhousiin. Me ollaan ihan kohta Turussa takaisin. Ja siitä kohti lähdemme ajamaan Helsinkiä. Eli siitä lähdemme sitten kohti Helsinkiä suomeksi. On ollut tosi kiva reissu. Mä jätin ostamassa suklaata.